huhhuh. Täällä on UV-säteily ainakin 3-kertainen Suomeen verrattuna. Nyt sitä täniä. Jee, jee, jee. Ei mennä testaa, kootaan yöelämä. Selvitty, kootaut hengissä. Ääni on lähtenyt, mutta olo mitä mahtavin. Eilinen yöelämä oli ihan huikeeta. Käytiin kattoo Ladyboyta ja kaiken muuta hauskaa, kaiken näköistä. Seuraavaksi Koopanganille. Kootao, kiitos. Kuitti. No niin, me löyttiin hyvää hintaa Koopanganin saarelta. Tämmönen hostelli. Maksu suunnilleen 8 € yö. Täällä on hinnat noussut kattoon, koska ylihuomenna on full moon partit ja siinä tänne tulee paljon turisteja bilettämään. Ollaan aika kaukana kyllä siitä bilerannasta, mutta sen takia vuokrattiin skobat ja ne maksoi vaan joku 2 € per päivä per näkö. Eli se on hyvä tapa matkustaa, pääsee edullisemmin kuin taksilla. Mulla on kuultu sellaista huhua, täällä jossain vuorilla on semmoinen Amsterdam Bar-niminen paikka, mikä on ituhippien suosima mesta, koska sieltä saa kannabissätkiä ja sienipirtelyä. Mehän ei semmoiseen moskaan kosketa, mutta ajateltiin silti minä ottaa selvää vakoilmaan. Mä otan kameran mukaan ja kaikki.